Katsotaan seuraavaksi, miten ilmastotakomon työkalut siirtyvät omaan verstaaseen. Sitä varten tarvitaan ensin oikeuksia lisää tämän ilmastotakomon käyttöön niin, että voidaan sieltä kopioida kiinnostava aineisto omaan paneeliin. Sitä pitää pyytää, näitä oikeuksia. Niitä odotellessa voi käydä perustamassa oman paneelin. Sitä varten palataan Edelfjord-logosta tänne etusivulle, ja kun ollaan kirjautuneena, niin siellä on tarjolla aloita oman paneelin luonti. Annetaan oma koulunimi ja sijaitkoon se vaikka nyt Sotkamossa tässä tapauksessa. Kun on enterillä kuitattu, niin päästään omaan paneeliin, joka ilmastotakomusta nyt poikkeaa siinä, että sillä on hallinnointivälilehti, missä on sitten kaikki konepellin alaiset toiminnot. Niitä ei nyt vielä tarvita, vaan mennään uudestaan etusivulle ja käynnistetään uudelleen ilmastotakuma. Ja haetaan sieltä nyt kyselyt, jotka kiinnostavat. Siellä on ikoni, josta kopio tehdään, annetaan nimi ja haetaan paneeli, johon se kopioidaan. Ja toistetaan tämä niin monta kertaa, kun siellä on kyselyitä, jotka ovat omalta kannalta kiinnostavia. Tässä tapauksessa noukitaan 3 eri kyselyä pikavauhtia. Kun kopio nyt on tehty, niin sitten taas loposta siirrytään koko Edelfin etusivulle. Ja vasemmalla puolella on omat paneelit. Kaivetaan sieltä oma koulu esiin. Klikataan sisään. Ja kuten huomaatte, niin siellä ne kyselyt odottavat. Seuraavassa videossa katsotaan, miten kyselyitä voi muokata ja miten tehdään uusi kysely.